sama sydämen päällä, pelko ja rakkaus. Kaksi verestä sakea, pelko syyttää ja vainoa. Suunnitteleks sä näytön säästöä? Joo. Eikö tätä sitten laitettukaan? 25 erilaista näytönsäästäjää. Eikö tätä sitten koskaan laitettukaan tota lataukseen tätä videokameraa? Onko täällä akku ihan tiltissä? Se oli lohiporras. Tosta se lähtee raatteen niin. Mä tuun. Joo. Yeah.
mieleltäni ihan hirveästi muuta, mutta huomaa, että kaikki paikat alkaa prakaa ja säilyttää. Enkore! Toimiiko hanuri? Hanuri toimii aina. Mennään älä väli mun hanuri edelle. Taas tullu maali. Tässä se tapahtui. Tässä. Mikkelin räjähdys.
nyt ei sessata, vaan tänään on semmoinen vähän poikkeuksellinen päivä, nimittäin semmoinen ihanuus Miina, hänellä on tämä syntymäpäivä, jonka vuosi voi tehdä apuoli. Mä en laulaa tämän ensimmäisenä tulee yhdistä laulaa, vaan se laulaa Miina. Ja sä voit tulla Miina tähän istumaan ja ottaa sitä mikrofonia. Toivottavasti tämä tulee kuningattari, että menee tähän sitten puolen tunnin kanssa. Hymyä! Sakeaa